Hyvät ystävät, koronaviruspandemia muutti meidän jokaisen arjen. Se myös läpivalaisi röntgensäteen tavoin yhteiskuntamme. Globaalisti se on paljastanut paljon eriarvoisuutta yhteiskuntien välillä ja niiden sisällä. Kriisi on entisestään syventänyt eriarvoisuutta siten, että vuosikymmenen työ eriarvoisuuden kitkemiseksi on menetetty. Kestävän kehityksen Agenda 2030 tavoitteet uhkaavat karata meiltä. YK pääsihteeri Antonio Guterres on puhunut tarpeesta Build Back Better. Meidän on tultava tästä kriisistä ulos vahvempana ja vastustuskykyisempänä. Tämä jälleenrakentaminen tulee olemaan myös EUn kansainvälisten kumppanuuksien ja kehityspolitiikan ytimessä. Ajattelen, että meidän on edistettävä kolmea tavoitetta. Niistä ensimmäinen on reilu talous. Pandemia on lisännyt julkisten palvelujen tarvetta. Nuo palvelut on pyrittävä rahoittamaan oikeudenmukaisella verotuksella. Tämä edellyttää hyvää hallintoa ja toimivia instituutioita. Toiseksi meidän on investoitava tulevaisuuteen, ihmisiin ja yhteiseen maapalloomme. Koulutus on yksi tärkeimmistä tasa-arvon lisäämisen mekanismeista. Siksi olen päättänyt nostaa koulutuksen rahoitusosuutta kumppanimaissamme seitsemästä prosentista vähintään 10 prosenttiin. Ilmastonmuutos on ihmiskunnan olemassaolon suurin uhka. Se kietoutuu yhteen epätasa-arvon kanssa. Globaali etelä tuntee sen vaikutukset jo nyt. Viimeistään tämä pandemia on osoittanut, että yhteiselomme luonnon kanssa vaikuttaa merkittävästi ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin. Euroopan vihreän kehityksen ohjelma pyrkii ympäristöllisen kestävyyden lisäämiseen niin, että samalla syntyy uutta taloudellista toimeliaisuutta ja työpaikkoja uudelle sukupolvelle. Kolmanneksi nostan osallisuuden ja demokratian. Halu kuulua johonkin itseään suurempaan on inhimillinen perustarve. EU puolustaa työssään kumppaniemme kanssa perusarvojamme, ihmisoikeuksia ja demokratiaa. Tuemme kansalaisyhteiskuntia ja erityisesti nuorten ja naisten osallisuutta. Konkreettinen väline näiden tavoitteiden edistämiseen on parhaillaan käynnissä oleva ohjelmointi, jossa suunnittelemme EU-rahoituksen käyttöä kumppanimaissa seuraavaksi seitsemäksi vuodeksi. Olen ylpeä siitä, että koronakriisin aikana onnistuimme luomaan Team Europe-toimintamallin, jossa EU, jäsenmaat ja eurooppalaiset rahoituslaitokset kokosivat yli 40 miljardin euron paketin viruksen vastaiseen taisteluun kumppanimaissamme. Samaa yhteistyömallia on tarkoitus hyödyntää myös ohjelmoinnissa. Yhdistämällä resurssimme ja osaamisemme saamme aikaan enemmän. Suomella on tässä joukkuessa merkittävä rooli. Näillä ajatuksilla kiitos mahdollisuudesta tervehtiä Suomen kestävän kehityksen tila- ja tulevaisuus tapahtuma.